No niin, vituiksi mä osti Temusta tällaisen automaattisen kastelulaitteen. Sitä pitäisi nyt vähän asentaa. Tässä oli jo heti aluksi vituiksi kaikki, kun toisen kameran kimbaali ei toimi. Että vituiksi mä en, mutta yritetään laittaa tämä systeemi. Vituiksi mä en. Herään aamulla, kaapit katus ydinoton, akku kuluu, naapuri huutaa idiotti. Netti ei toimi, pankkitili tyhjä taas, sähkölasku iski kun moukarin avariin. Jos joku voi mennä pieleen, se myös menee. Tervetuloa mun maailmaan, jossa aina sataa lunta kengän sisään. Mä oon vitusmään, kaikki leviää käsiin. Naurain suohon vaikka housutkin jää kiinni. Vitusmään, ei oo pelastajaa, mut hei, tää on parasta paskaa mitä saa. Systeemi. Tää oli Temusta sellainen 70 juttu. 30 kastelusuutinta ja pannaan tuonne paprikolle menemään vähän vettä sinne ja täällä tulee hirveän määrä letkuja ja kaikenmoista nippeliä ja nappelia. Mutta laitetaan toi aurinkopaneeli ensin kiinni. Mä ajattelin sitä johonkin tähän näin. Vitoismaan ovi, hitsaa ja kerroilee. Olin kokennut mut jumalauta kun ei toimi. Tää on vähän pienellä vasaralla kiinni. Ja kun sen sais saatana suoraan siihen. Eiköhän siinä jo yksi aurinkopaneeli pysy. Kasvit kuolee, vesi valuu, mut sä kyllä näet sen snapissa. Tää on helppo sano se, mut tilalle tulee paskaa. Ostin kastelun, halusin vaan kasvaa tomaatteja. Mutta nyt mulla on letkut listissä, kun Jumalan selkäranka. Nyt meidän pitäisi mennä saada tämä johto tuonne sisälle. Ja sitten mulla on siellä saavia, jonka pitäisi vielä laittaa joku paino siihen, minkä tämä tuo kiinni. Mutta kokeillaan, jos me saataisiin tämä nyt tuolta alta menemään. Tämä johto. Tässä ei hirviästi ylimääräistä ole, saakaan se tuosta irti ollenkaan. Sitten me ollaan kusessa ja ei tuo liitin lähde mukaan irti. No mitä vittua. Johan oli tiukka liitin. Eihän me saada tätä nyt millään tuonne. Niin se ylety nyt täältäkään kautta saateri. Voi ne vitalis. Voi vittu. Mikäsmoinen liitin tässä nyt sitten mukaan on? Nyt olkoon. Solar Water Level. Onpa merkillinen liitin, kun ei lähde auki. Onko tää jengalla? Tää on jengalla, jumalauta. No niin. Sitä heti sanon. Miksi ette heti sanoneet? Nyt se pitäisi lähteä. No. Kokeillaan, jos se nyt menisi tuolta alta. Tää on helvetin tivis. Eihän se tuosta mene ikänä. Siellä on tuo sisäjuttu tuolla noin. Tästä se menee. Tai pitäisi mennä.
Katsotaan ne. No niin. Siirretään vähän paprikota sivuun. Täällähän se heti onkin. Näin. Näin tuolta vähän läpi, mihin kohtaa se menee. Laitetaan se heti takaisin. Minkäs se jäi se mutteri tästä? Eikö se nyt tuonne johonkin alle piiloon? Joo. Hiukka tuli multa. Toivotaan, että se vie nappaa kiinni. Ainakin virta tuli tuonne koneeseen. No niin, sitten meidän pitäisi saada tämä tähän siistiin paaluun. No se noin päin ja tää pitäisi olla nyt vesilinjan yläpuolella. Niin kattellaan tuohon nyt ruuvit ja pannaan se johonkin tuohon noin. Ja sitten mä ajattelin vetää se vain nippusiteellä tuosta kiinni. Täällä on nämä vesianturit. Nämä pitäisi laittaa tuonne noin, niin mä ajattelin, että mä panen tuohon puuhun kiinni. Tuonne pohjalle. Jollakin. Katsotaan nyt. Tässä käyn katselemassa parit ruuvit, tai ne voisi olla tuossa paketissakin mukana. Otetaan tää paketti tänne. Mä luulen, että ne on täällä jonkin. Tai sitten ei. Ei täällä on vittu mitään tulossa, on 2 ruuvia. No niin. Pitää tietysti hakea kärkiä, saatan. Mulla on vain tuo väärä kärki tuossa. Taisi käyn hakemassa. No niin. Toivottavasti tää nyt on sopiva. Sen kiva nulia olla tuossa satana videolla. No niin. Otetaan tuolta. Katsotaan mihinkä kohtaan se tuleekin tohon noin. Meneekö nämä nyt tuolta läpi? Eipä tietenkään. Yritetään sitä vähän suoraan, mutta vituiksihan se tietysti menee. No ne. Sitten meillä on tällainen jumalattoman pitkä nippujohtoja. Nyt se jotenkin saada nyt tuo ylimääräinen. Mä tuossa luin kiinankielisiä ohjeita englanniksi. Niin. Täällä oli jotakin ai täällä oli saksaa tuo. Ei tullut sitä opiskeltua.
Ei täällä sen kummemmin oo muuta kuin jonkun matkan päähän toisistansa noin vesianturit. Täällä on vain vianhakutaulukko. Tää on todella hieno asennusohje. Tää 1,5 metriä nostaa. Niinku, enempää ei saa olla korkeuseroa. Joo, meidän täytyisi nyt saada nämä jotenkin tähän kiinni. Ja tuo sitten vielä. Nää on heti eri mittaasiakin. Niin, tää pannaan varmaan pohjalle ja näkyykö sinne mitään? Katsotaanpa uutta paikkaa. Sinne mitään näin. Haetaan täältä vähän paremmin tätä. Joo, mä käyn hakemassa vaikka jos mulla olisi pieniä sähköjohdopirikkeitä. Niin. No niin, Pitoiksmänillä tuli tietenkin muistikortti täyteen ja piti pitää pieni tauko, niin enkä mä tiennyt, että se loppuu, niin tässä on nyt lopputulos. Se nyt tuossa, noi piuhat on tuolla alhaalla, en tiedä näkyykö se sinne kameraan veten alle, niin parilla sähköjohdopitimellä kiinni. Nyt pitäisi ruveta tuohon noita letkujuttuja laittelemaan. Pannaan tuo imuletku ensin, mä laitan kameran tänne takaisin ja pannaan se vähän noin. Eli nyt meidän pitäisi tästä paksu letku kattella tosta noin ja sitten meillä on täällä jos jonkinlaista jutskoa. Eli tämä on nyt sitten varmastikin tuo suodatin. Täällä on oikein pallukat painona. On niin helvetin hyvät ohjeet näistä Kiinan jutusta. Tästä ilmeisesti, mikähän tämä. Tää on varmaan takaisku-venttiili. Leikkaisin. Tähän on tietenkään saatu mitä suuntaa on tuolla nuoli. Mä nyt oikein tajua tätä lähtöjuttua. Täällä on isolle ja pienelle putkelle monta haaraa. Tästä saisi niinku haarotettua nyt moneen paikkaan sitten näillä, jos on monta eri tarhaa, mutta meillä tulee nyt vain yksi linja tähän. Eli saisi tällä paksulla letkulla vietyä. Ei se haittaa. Tätä mä en tiedä laitanko mä ollenkaan tätä. Voisi sen tietysti laittaa tuohon, mutta laitetaanpas tämä ensin, tämä imuletku. Pannaan toi tohon, niin saadaan vähän tarkempaa mittaa. Noin. Katsotaan uppoaako se vai onko tää kelluvaa niinku vessapaperi. Kyllä se sinne putoaa. Vetää se jostakin tuosta poikki, niin siellä on vähän ylimääräistä. Jos meillä vaikka tulee ensi vuonna korkeampi pönttö. Ja varmaan tarkoitettava puukolla katkaistavaksi.
Nyt meidän pitäisi taikoa, että kumpiko noista oli imuletku tuolla. Vitun manuaalista pitää katsoa. Eli se pitäisi olla tuo nuon kaiken järjen mukaan, kun en mä nyt tuonne alle enää näe. Tuossa tuo kumituppi tuosta vekee. Vittua, kun se piti kiinni laittaa. Mutta eihän tämä tänne sovi. Teekö tää nyt vittu olla sitä pientä letkua? Tää helvettiä. Onko sillä joku oma liitin siellä vai? Ei sitä kyllä mitään selviä. Ja vitunmoinen juttu tämä on. On se vittu ottaa irti vielä. Ja kun nuo ei tullut sitten tuosta. Nuo ei sitten tullut tuosta läpi. Varmasti ne on vielä sitten kaikki tuolla vesisaavissa. Joo, no se on sisälle päin menevä, mutta mitenkä tuon pannaan tuohon kiinni? Oi vitun kiinalaiset saatana, ei tää tänne mene mitenkään. Ei tää mene tähän mitenkään. Meillä ei ole minkäänmoista muunnin palaa tähän. Tuolla on joku tötterö, mutta tuo on vain tulppa. Aika hienoa. Täytyy olla pikkuletkua sitten tuli. Meneekö se tuonne sisälle? Huonosti. Se menee sinne. Se menee sinne, mutta ei se nyt oikein ole hyvä tuolla. Pitääkö tätä nyt sitten venytellä sen verran paljon, että se tuohon menisi? Se voisi siihen venyä. Voi vittu, mä sanon. Kiitos kiinalaiset, kiitos Temu. Eikö tähän nyt ole voinut saada mitään jumalauta parempaa keksintöä? Mennään sinne, mutta ei kuitenkaan mene. Aivan mahtavaa. Supermahtavaa. Tänne pitäisi olla varmaan tuo koitan nyt perkele aueta. Täällä olisi tämmönen kiristäjä, se pitäisi varmaan panna tuonne etukäteen. Tuo ei ole sytkäriä, on vain plasmasytkäri. Nyt se meni. Kyllä ne kiinalaiset vai tietää. No ne, se olisi siellä ja sitten pannaan tuo hiton lenksu tuonne, että näillä nakkisormilla mitään saa. Noin. No sitten pitää varmaan tää lähtö olla kans isoa putkia. Nyt ei jonakin vaiheessa saada se nyt sitten pieneksi putkeksi.
Ei sovi päästää toista kättä irti, kun putoaa tuonne veteen. Kannatti se vesi laittaa heti. Tämä tästä vielä vituiksi saada. No niin, sitten tehdään. Noin. Ja nyt jos saatais tämä tänne vielä. Nyt tää nyt sitä isompaa letkua oli. Vähän pehmitetään tuota päätä. Ei mitään vain venytellä sinne päälle. Naiset olis tässä hommassa hyvin. Kyllä se vain sinne menee. Kato kuule, kun meni vielä oikein päinkin nuo lenksut, enkä yhtään kattonut. Nyt sitten nähdään, onko näissä helvetin vehkeissä minkäänmoista magneettia. En rupea tuolta saateri kattelemaan vesisaavista, jos se sinne tippuu. No niin, meillä on tuolla nyt piuhat kiinni. No. Sitten pannaan tuo vielä, mulautetaan tuonne veteen ja katsotaan kun se kelloo. No vittu, tämänkin pitää kelloa. No veitolla voi mennä tuonne veten alle. Kovat on painot laitettu. Äsken se kyllä uppos sinne. No eikä se, kun se tulee vettä täyteen. Sitten mä yrittäis keksiä, miten me tästä nyt jatketaan tuolla pienellä linjalla. Jos mä nyt otan tuosta, jätetään tänne nyt vähän pitemmälle tätä. Ne on tuosta jostakin poikki. Opat ylös ja puukko. Noin. Täällä pitäisi olla terotin täällä. Fiskarsin kotelo. Tiedä sitten, onko täällä mitään virkaa. On. No mä veikkaan, että tää pitää nyt laittaa tähän. Tähän näin. Sitten me otetaan vielä pätkä tätä. Tätä jutskaa. Saadaan vielä haavakin tässä hyvin. Vittu mikä myrsky alkaa heti. Laitetaan se noin ja sitten täällä oli sellainen tulppa, koska me laitetaan nyt yhdellä linjalla. Näin. Ja tästä nyt laitetaan sitten tuolla pikkuletkolla. Kuinka monta tonnia näitä tulisi saatana elämän aikana, kun kaikki pistäisi talteen. Näitä on joka vehkeessä. Mahtaa vielä Kiinassa olla isot tehtaat, jotka tekee tätä saatanan lankaa. Noin. Otetaan siitä pärvettämä. Eli nyt tämä laitetaan tähän.
takaiskuventtiili vai mikä tämä nyt sitten on. Ja niin mä saatanan tiukka. No. Tässä olisi kyllä hyvät joku sakset. Mullahan on tuo hyvät sekatöörit. Miskään se niillä? Puutarhan sakset eli sekatöörit, mallia Temu. Tää on nyt oikein Temun mainosvideo. Otetaan kuinka tää nyt saa taas tähän. Otetaan joku tommonen siihen, niin siinä on vähän ylimääräistä. Oi kun meni hienosti, tämähän oli hyvä konsti. Sitten me tyhjätään tällainen pussi täältä. Jos saadaan se tyhjäksi. Noin. Eli homma on tämmönen. Tähän pannaan tällainen teeliitin. Noin. Sitten jos me ajatellaan, että ajattelisiko, että se menisi tuossa päällä vain tämä letku. En mä nyt sitä rupea mistään maan alta vetelemään tai maasta päin vetelemään. Tulo niin pitkiä pätkiä. Eli me otetaan tuosta nyt sellainen, on nyt vaikka 10 senttiä. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten tämän pitäisi nyt sitten tuolta vuotaa sen veten tänne varteen. Katsotaan vähän tarkemmin. Kuinka tää nyt sitten menee? Se pitäisi varmaan tohon asti vain painaa. Noin ei saisi mennä, mä luulen, yli. Ja se pannaan nyt tohon. Noin. Noin. Ja nyt sitten tämä vain tyrkätään tuonne. Vois panna näin. Joo, tuo 10 senttiä tuntuu aika hyvälle. No, sitten me pannaan seuraava pätkä. Otetaan aina pikkusen ylimääräistä. Ainakin nyt tässä aluksi. Tehdään tänne ihan sama juttu. Ja tää pitäisi nyt mennä tänne näin. Saa kuulkaa paprika pian kyytiä. Ja vettä. Tähän vedetään se sama 10 senttiä. Pannaan tuollainen. Se tunnetaan tuonne. Ja tätä saatanan samaa jatketaan nyt sitten loppupäivä. Vitusman tuli paikalle, kamerat pyörimään. Tää on simppeliä, sitten se alkoi itkeen ääneen. Vitusman tuli paikalle, kamerat pyörimään. Tää on simppeliä, sitten se alkoi itkeen ääneen. Vitusman tuli pizzaa ja kiroilee. Aurinko kenno kiiltää mut jumalauta kun ei toimi. Kasvit kuolee, vesi valuu, mut sä kyllä näet sen snapissa. Tää on helppoa sano se, mut tilalle tulee paskaa. Ruuvit lenteli, mut ne löytyi vaan perseestä. Letkussa oli reikä, mut se vaan peitettiin teipillä. Ei hätää se huus kun akku räjähti pihalle. Et mulla on kasvihuone, mut se on vaan savun peitossa. Vituisman tuli paikalle, kamerat pyörimään. Tää on simppeliä, sitten se alkoi itkeen ääneen. Vituisman tuli pizzaa ja kiroilee.
katsojaa. Kaikki nauroo, mut mun tomaatit on kuolleet jo. Kiitos vituis, sä sait mut vihaamaan teknologiaa. Mut ainakin sä sait rahat, ja mä sain vaan PTSD. No niin, totuuden hetki. Mä sain täällä rouvan paikalle. Terve, terve. No terve, terve. Pitihän se tulla katsomaan tämäkin ihme. No niin sitten me ollaan tästä vähän ihmetelty tätä, että katsotaan nyt osataanko me tätä painetaan päälle ja sen pitäisi nyt vissiin lähteä sitten tuosta. Kato, se rupesi heti pumppaamaan. E2, mitäs toi tarkoittaa? E2. Slow flashing. Filter, water shortage. No se ei nyt jaksa vissiin vetää sitä vettä tuonne. No jos se vetää sitä tuolta imulla nyt sitten. No nyt se hotisin. Ei se sai ilmaa vielä jostakin. Minäkin yritti saada sieltä vettä, mutta nyt ei jaksa vetää. Enkäs se nyt on tuo? Onpas tämä hurja homma. Jos mä laitan tuon kuulan tuonne ja... A few moments later. Herra Temo ei nyt oikein ole osannut tehdä tätä juttua. Tai sitten me ei ymmärretä. Se nyt on se ilmeisin vaihtoehto. Nyt se video on YouTubessa. 1 000 000 katsojaa. No nyt. Nyt rupes tulemaan. Tämähän vuotaa kuin seula tämä systeemi, niin täällä on niin kova paine juttu. Kuvataan vähän. No nyt se ainakin lähti tulemaan, mutta tuohon täytyy panna jotakin klemmareita. Onpa perkele tiukas. Tuohon mä sen äsken laitoin. Mutta kun mä epäilen, että tästä ei nyt mene välistä mitään. Mutta täällä on kuitenkin nuoli tänne päin. Ja kun paksu letku tulee tuolta ja tää on ohuelle letkulle, niin näin päin se täytyy olla. Mutta kyllähän on tiukat liittimet. Näin perkele irti saa enää, kun ne kerran otat. Mä otan vähän työkaluja. Mä vähän luulen, että toi on väärinpäin tuo laitettu jo tehtaalla tämä. No nyt nähdään, kun se pannaan päälle, jos lähtee.
Joo, kato. Joo, tulee noista sivusta, mutta ei tuu siitä päästä. Se on saatana tehtaalla jo pantu tämä väärinpäin. Mehän voitais ottaa se siitä kokonaan pois. Hei, meillähän on tommosia liittimiä. Me pannaan tämä nyt tänne. Sitten pitäisi saada nämä irti. Se oli poikki jo alkuperäisesti tuo. No joo. Oliko siellä niin paksu tai kova voima, jotta unohdetaan tuollaiset väärinpäin asennetut jutut. Täällä on tämä tulppa täällä päässä. Noin. Sitten katsotaan kuinka voidaan nyt vuotaa. Kato kuule, kun rupes Rupes tulee vettä heti tuolla. Otetaan koettaa lähikuvaa tuolta. Tuolta tiputtaa. Ja tuollakin märkää on. Se täytyy tulla tuolta. Näkyy tulevan muuten ihan tuonne selän taakse asti. Tuolla. Loppupää. Tuolla. Joo, tossakin tuloa. Ja tuolla viimeiseen tuloako. Ainakin siinä on tippa. Kato, No nyt rupes, joo. Ja yläkertaa tuloa tuolta ihan sihisee. Tuonne tiputtelua. No niin. Yksi osa kun jätettiin välistä pois, niin Joo. Eli siellä oli takaiskumenttiili pantu väärinpäin rikkinäiseen liittimen. Toki kastuu tuo maa tuosta. Se täytyy mennä vain tuolta sisältä. Joo, tuolta se menee. Tuolta se menee tuolta toiselta laitaa toivottavasti. Tuossakin on jo märkä maa. Tämäkin on kastunut. Tuonne aivan soihaa. Tämä taitaa kuulkaa toimia. Paitsi että se voi muuttaa kierroksia vissiin vielä. Ääni muuttuu niin kummasti. tuolla oli yksi, missä ei tullut vettä. Niin tuossa. No nyt rupeaa pikkuhiljaa tulla näkyy. Kyllä se kato tulee, se voi mennä kato tätä vartta. Joo. Se kato ainakin maa on kastunut. Tuollakin menee aivan näköä tuolta varjosta, kun se Joo. lipsuttaa tuolta tulemaan. Tää on vähän heikon näköinen. Kyllä. Menee sieltä aivan oikolla juoksoo tuolta vesi. Tuolla ainakin tulee hyvin tuolla. Joo. Ei mennä ainakaan vielä vituiksi. Ei vielä mennyt. Sinne niitä nyt menee vettä sieltä. Katsotaan kuinka tässä käy.
nyt olisi seuraava askel sitten viritellä toi aikamäärä tuonne. Joo. Meillä on 25 minuuttia. No tuossa on hyvä mittari Katsotaan, koska se alkaa olla sopiva määrä vettä ja sitten katsotaan kauanko tuosta on kulunut aikaa. Sen mukaan säädetään tuo minuuttimäärä. Sitä täytyy varmaan sitten kesän aikana, kun ne tästä vähän lihoaa nämä kasvit, niin sitten säätää minuuttimäärää. Mutta kyllä mä veikkaan nyt, että 10 minuuttia saa. Nämä on toki vähän kuivia, kun en kasteltu koska viimeksi. Kaikki nauroo, mut mun tomaatit on kuolleet jo. Kiitos vituis, sä sait mut vihaamaan teknologiaa. Mut ainakin sä sait rahat, ja mä sain vaan PTSD. Lähemmäksi mä en nyt saa sitä nää tällä zoomilla. Eli me pannaan tänne kaksi, 3, 4, 5, 6, 7, 10 minuuttia ja sitten 1D. Se meni jo. 1D. 1D nyt. 1D, joo. Nytkö se lähti uudestaan? Joo, nyt se vetää sen 10 minuuttia Niin. uudestaan. No vetäköön ne. Kun ne oli aika kuivia nyt nuo. No niinhän nuo oli. Ja nuo on nuo purkit, jotka vuotaa ylimääräisen pois, niin Joo, no siinä ei tule kyllä mitään ongelmaa. sitten tehokierrokset. Tai ne liikaa pääse kastuu, kun siinä on noita poistoreikiä. Ei. Ja kun siellä on noita kuivia paikkoja nyt varmasti, niin Niin on. ei sitä nyt 2 kertaa päivässä ainakaan näin aluksi laiteta. Kello on nyt 1. 10 yli 1. Sä huomenna sitten 10 yli 1 täällä katsomasta. No se pitää käydä katsomassa sitten. Joo, ja siellä on 9 minuuttia nyt vielä. Jota pitää muutenkin vähän seurata, ettei sitä omia aikojansa käy sitten turhaan. Niin. Tuonne pitäisi yhdellä latauksella, oliko siinä, että monta päivää kastella, vaikka olisi pilvinen kelikin. Niin. Mutta kun ei tiedä yhtään paljonko siellä nyt oli virtaa, kun se on ollut paketissa. Niin se saa virran tuosta auringosta nyt sitten. Ainoastaan se auringosta, joo. Siinä pitäisi olla vielä sellainen säätö, että se vaikka kastelisi vähemmän kuin pilvinen keli. No niin on, joo. Koska niin kuin eilenkin oli ei 10 astetta lämmintä, niin eihän täällä mitään vettä kulunut eilen. Joo, tuo oli yllätys Se piti ottaa tuosta välistä pois, että se toimii.
Joo. Otetaan vielä yleiskuvaa tästä ja noin. Minäpä hypsin pois tuolta. Eipä mitään. Tää oli hieno juttu, jos tää nyt toimisi. Katsotaanpa, onko se lähtenyt käyntiin tämä. Ei tältä tuu vettä. No nyt se lähti käyntiin. Eli tuo 10 tarkoittaa siinä 10 minuuttia. Nyt voidaan kahtua Joo, nyt täällä tulee vettä. Nyt tippasee vettä. Eli tämä toimii. No niin, päivä 2 ja muija kävi aamulla katsomassa että päivällä, että se lähtee kunnolla toimimaan tää VS. Se oli aivan oikein lähtenyt, niin kuin näittekin varmaan tuosta videosta. Mutta täällä on nyt toinen ongelma, tämä vetää nyt omalla imulla tuolta vettä. Niin kuin näette, melkein joka venttiilistä tiputtava. Ja syy on varmasti tässä laitoksessa, mikä sieltä eilen revittiin pois. Eli se oli tämä näin. Ja mä otin sen poikki tuosta. Ja puhalsin täältä kautta, kun vesihän tuli nyt täältä. Paine. Nyt näin päin ei liiku yhtään mitään. Mutta kun mä puhalsin täältä, niin se meni aivan oikein. Ja täältä tuli jotakin moskaa lenti täältä. Eli tämä oli asennettu väärinpäin Kiinan tehtaalla. Tässä on pieni vastus ennen kuin se aukeaa, eli tämä pitää olla siellä välissä, mutta se pitää olla ilmeisesti oikein päin. Eli nyt olisi tarkoitus laittaa se nyt sitten tänne. Katsotaan löytyykö tuolta uusi tällainen ja vaihdetaan sitten tähän. Niin pitäisi tämän tiputusongelman loppua. Koska se kastelee nyt aivan jatkuvasti. Eli ruvetaan hommi. Elikkä nämä nyt tästä pois ja tarvitaan pieni pätkä letkua. Tuollaista paksua. Tuolta. Taas noin nyt toi ja niin se pitäisi nyt saada tähän. Tämä vanhan poisottaminen onkin sitten temppu. Kokeillaan jos se halkeisi tuolta nuo. Tää oli tosi lujas täällä kyllä. Vetämällä ei tuu. Mutta näin se lähtee kivasti. Noin.
Eli täältä pitäisi nyt tulla paine tältä puolelta. Joudutaan ottamaan nyt tämäkin irti. Eli mehän saataisiin se vain tuonne väliin. Eli otetaan tuosta poikki. Noin. Tämä pois. Tuo tilalle. Ja tämä tänne. Nyt meillä pitäisi olla tiputteluongelma pois. Pontikkapannussa saa tippua, mutta täällä ei. Saattaa vielä tuolta letkusta vähän tulla, mutta että tällainen tapaus, nythän se pitäisi tietysti koeajaa, mutta mä en tiedä viittiinkö mä säädellä uusiksi tuota kelloa. Sitten se alkaa käymään tähän kellonaikaan. Voishan sen tietenkin ajaa. Eli sammutetaan tämä. Jos se suostuu sammumaan. No, taisi se sammua. Eli nyt laitetaan päälle. Joo. Eli nyt sieltä alkaa tippumaan. Nyt kun mä saan tämän. Saadaan sieltä nyt ilmat pois. Noin. Eli nyt se vetää sen 10 minuuttia, ellei mä nyt sitten säätele jotakin. Se ei ole väliä, vaikka se nyt kastelisikin sen. Pakkokin se on ajaa, muuten mä en saa sitä säädeltyä sitten. Mutta nyt se toimii. Se oli tosiaan Kiinan insinöörit laittanut tämän väärinpäin. Ja siellä oli moskia. Toki se ei voinut mennä moskia siitä hajonnusesta palikastakin. Mutta nyt toimii. Toivottavasti nyt loppuu tuo tiputteluongelma. Laitetaan päivitystä sitten asiaan, jos muuttuu. One day later. No niin, meillä on päivä 3 vai 2. Eli toista päivää tämä nyt on täällä. Ja eilinen korjaus näyttäisi toimivan, eli ei tiputtele enää niin kuin eilen töistä tullessa. Se illalla tiputteli, mutta mä luulen, että se johtuu siitä, että kun täällä on 2. kerroksessa ja se saa tuolta ylimmäisten venttiilien kautta ilmaa, niin tehdään testi. Otetaan tuolta irti ja katsotaan tuolta, jos saadaan. Täältä ei tule vettä. Saanko sen siihen jäämään näkyviin? Noin. Nyt mä käyn avaamassa tuolta, ottamassa täältä ylältä irti tämän letkun.
Eli se tyhjää täältä ei tuu nyt mitään sinne ala. Eli se tyhjää täältä kautta tuon letkun. Eli homma pelittää. Homma pelittää hienosti nyt, kun käännettiin tuo takaiskuventtiili toisinpäin. Semmonen mötikkä. Se käännettiin toisinpäin. Ja nyt saadaan aika rajusti pienentää kasteluaikaa. Mulla on ollut siellä nyt 10 minuuttia. Saadaan pudottaa jokin 2 minuuttia, 2-3 minuuttia per päivä. Ja lisätä sitten, kun nämä kasvit täällä paremmin kasvaa ja vaatii enemmän vettä, niin siinä vaiheessa lisätään. Nyt on aivan liian pitkä se 10 minuuttia. Mehän voitaisiin se nyt tuosta tietysti heti laittaa päälle ja säädellä se saataisko me kuvattua samalla. Eli tosta laitetaan päälle. Nyt on 10 minuuttia. 11. Tää pitää viedä näköjään yli. Täällä on 30 minuuttia. Pisin aika noin. Nyt on 1 ja pannaan 2 minuuttia ja noin. Ja kerran päivässä. 1D. Kyllä. Nyt se huutaa siinä 2 minuuttia ja mennäänpäs katsomaan, saadaanko me täältä vettä pihalle. Vielä ei tulo. Nyt. Kyllä sieltä alkaisi tulemaan. Eli se tyhjää tuon letkun aivan totaalisesti tuolta yläkautta. Joo, tää 2 minuuttia varmaan nyt tässä vaiheessa hyvä. Tuolta venttiilistä tiputtaisi. Näin niitä se kuvaa, kun aurinko paistaa. Noin. Nyt tämä taitaa toimia. 2-3 päivää siinä menee säädellessä ja kesän aikana sitten säädellään lisää tarpeen mukaan. Aivan loistava jutska. Se saa olla nyt tuossa 2 minuutissa. Ja katsotaan mitä sitten tapahtuu myöhemmin. Jos tulee ongelmia, niin mä teen päivitysvideolta sitten. Mutta tää nyt aivan vituiksi on mennyt vielä. Katsotaan nyt sitten, kun tullaan kesälomareisulta, että onko sitten mennyt kuinka vituiksi. Mutta ei mitään, tämä tästä. Kiitoksia, tilatkaa kanava ja linkkiä jakoon. Moikka moi! Vituiks mä en? Herään aamulla, kaapit katus ydinoton, akku kuluu, naapuri huutaa idiotti. Netti ei toimi, pankkitili tyhjä taas, sähkölasku iski kun moukarin avariin. Jos joku voi mennä pieleen, se myös menee. Tervetuloa mun maailmaan, jossa aina sataa lunta kengän sisään. Mä oon vitusmään, kaikki leviää käsiin. Naurain suohon vaikka housutkin jää kiinni. Vitusmään, ei oo pelastajaa, mut hei, tää on parasta paskaa mitä saa. Videot renderöi värit, YouTube pukittaa, ai sanoo virhe ja mikki vaan pihisee. Naaturin mummo heittää kiviä mun ikkunaan ja sähkökatko kesken helkkarin livestreamin. Jos elämä ois peli, tää ois hard mode. Mut mä vedän sen läpi ilman checkpoint-koodia.
vituisman, kaikki leviää käsiin. Aurain suohon, vaikka housutkin jää kiinni. Vituisman ei oo pelastajaa, mut hei, tää on parasta paskaa mitä saa. Videotrendiryvärin YouTube pukittaa, ai sanoo virhe ja mikki vaan vihisee. Naapurin mummo heittää kiviä mun ikkunaan ja sähkökatko kesken helkkarin livestreamin. Jos elämä ois peli, tää ois hard mode. Mut mä vedän sen läpi ilman checkpoint-koodi. Mä oon vituisman, katastrofin kuningas. Joskus vituttaa niin, että naurattaa taas. Vituisman, elämä repee litoksista, mut hei, se tekee musta legendan vaan. Ei tää oo komedia, tää dokumentti. Elämä paskipäiväkään ei oo viressä brändi. Risuista kruunu ja perse edellä puuhun. Vituisman tulee ja maailma menee Mä oon vituisman, tuhansien vikojen mies. Koko kanava on tekninen itsemurhapiirre. Vituisman, sekunti sekunnilta väärin, mut silti sä katot ja repet ääriin. Vituisman, vielä kerran vituisman, saatana.